Hei, mun nimi on Reija Hietala. Ostin asunnon Alanyasta vuonna 2014 Idealin kautta. Tuula Arikan auttoi kaikissa asuntokauppaan liittyvissä asioissa. Sain apua myös pankkitilin avaamiseen ja laitettiin kaikki laskut suoraveloitukseen. Myös samalla tehtiin koti- ja maanjäristysvakuutus. Kun asunto oli valmis, tänne piti saada kaikki huonekalut, kodinkoneet, astiat ja mitä nyt yleensä kotona pitää olla. Tähän kaikkeen sain apua Tuulalta. Olen vielä työelämässä mukana ja vietän kaikki lomani Alanyassa. Viime vuonna vietin täällä reilu 3 kuukautta. Olen erittäin tyytyväinen Idealiin ja Tuula Arikaniin ja voin lämpimästi suositella tätä luotettavaa firmaa kaikille. Tervetuloa Alanyaan asuntokaupoille!